Moikka, mä oon Mari Delmar ja tässä videossa mä kerron sulle, mitä sun kannattaa pakkaa sun ensimmäistä kinnoloa varten. Mä haluan ensin sanoa, että sun kannattaa pakata mahdollisimman vähän sun ensimmäistä kinnoloa varten, sillä ensimmäisten päivien aikana sä tulet saamaan siis todella paljon erilaisia juttuja, vaatteita, siis puolustusvoimien materiaalia ja se kaappi, johon sun pitää sitten nämä kaikki tavarat mahduttaa, niin se voi tuntua aluksi aika pieneltä ja kapealta ja sieltä voi olla välillä vähän vaikea löytää juttuja, mutta varmasti tottuu siihen ja teille tullaan myös opettaa, miten se kaappi kannattaa järjestää. Mutta jotta sun elämä olisi paljon helpompaa niiden ensimmäisten päivien tai ensimmäisten viikkojen aikana, niin kannattaa tosiaan ottaa mahdollisimman vähän omia juttuja siviilistä mukaan. Alright, hypätään suoraan tähän pakkauslistaan. Ja nämä on muun muassa niitä juttuja, mitä mä otin silloin, kun mä lähdin armeijaan. Ensimmäinen juttu, ja varmaan tärkein juttu, on palvelukseen astumismääräys. Ja tää lappu on pitänyt tulla sulle, tai kai ne antaa ne silloin, olisiko ollut kutsunnoissa, tai no mä sain kirjeenä, koska silloin oli korona-aika. Niin tää palveluksen astumismääräys, niin sä tarvitset sen heti silloin, kun sä tuut sinne varuskuntaan paikan päälle. Ja lisäksi sä tarvit henkkarit, henkilöllisyystodistuksen, ja en ole ihan varma, että käykö ajokortti, mutta ainakin jos haluat pelaa varmaan päälle, niin passi tai tää henkilökortti. Sitten sä tarvit rannekellon, koska armeijassa mennään tarkkojen sekuntejen mukaisesti. Ja esimerkiksi mä ostin mun rannekellon Clas Ohlsonista. Mä taisin maksaa siitä oikeasti ehkä 4 €, siis alle 10 € kuitenkin, tosi vähän. Ja tää kello kesti mulla vuoden silloin alokaskaudella, niin suosittelen ottaa ihan siis jonkun halvan kellon, koska te tuutte ryömiin, kömpiin metsässä, niin sä et halua ottaa mitään hyvää urheilukelloa silloin alkuvaiheessa, kun se saattaa mennä helpostikin rikki. Niin ei kannata ottaa sitä uusinta parasta kelloa mukaan, että joku Clas Ohlsonin kello. Seuraavaksi sä tarvitset lääkkeet, jos sulla on jotain määrättyjä lääkkeitä, ota ne mukaan. Ota myös mukaan kipulääkkeitä, jos sä yleensä syöt niitä. Ja mä itse asiassa pakkasin ne semmoseen purkkiin, niin voit tyhjentää sen ja laittaa ne buranat sinne, niin ne pysyy sitten paremmin, jos lähdette metsään ja sataa vettä tai jotain. Anyway, tää oli vaan joku random juttu. Tosiaan ota lääkereseptit mukaan ja lääkärin todistukset, mitkä sulla on. Varmaan tosi moni niistä näkyy Omakannassa, mutta voit tarvittaessa myös ottaa ihan paperiset versiot niistä, jos jostain syystä sä et pääse kirjautumaan. Koska sit kun on lääkärin tarkastukset siellä Intissä, niin sitten sä voit resepteillä sit saada lääkkeitä sieltä varuskuntasairaalasta. Niin pro-vinkki, niin säästät ainakin sillä muutamia kymppejä, jos sulla on jotain tämmösiä lääkkeitä, joita käytät sit säännöllisesti tai ainakin silloin tällöin. Seuraavaksi sä tarvitset rokotustodistuksen tai rokotekortin. Osa näistä rokotteista, mitä sulla on, mitä sulla on pistetty, niin ne näkyy Omakannassa, mutta jos sulla löytyy vielä tämmönen rokotekortti tai rokotustodistus niistä rokotteista, mitä sulle on vaikka lapsena laitettu, niin kannattaa ottaa ne mukaan, koska silloin Intin alkoskaudella, niin siinä terveystarkastuksen yhteydessä niin myös rokotetaan. Elikkäs varoidu siihen. Sitten tää koskee enemmänkin naispuolisia henkilöitä. Mä pakkasin 5 urheilurintsikkaa mukaan ja mun ensimmäinen kiinniolo oli oikeastaan 2 viikkoa. Niin mä ajattelin, että mä pärjään kyllä 5 urheilurinsikalla, että sit se vie vähemmän tilaa ja sitten kun ne on likaset, niin mä voin pestä ne käsin suihkussa, kun siellä on saippua ja juoksevaa vettä.
Niin mä pärjäsin ihan hyvin niillä ja itse asiassa mä vedin loppuintinkin sillä, että mulla oli tyyli vaan 5. Ja meillä oli aina joko 2 tai 4 viikon kiinnioloja ja sitten mä pesin niitä itse. Ja varusmiestoimikunnista niin joistakin löytyy pesukone, mitä voi vuokraa tai käyttää. Esimerkiksi Kartin-jääkärirykmentin siinä toimikunnassa, niin siellä on pesukone. Sitten, että jos ei halua pestä käsin, niin sitten voi tarvittaessa myös käyttää sitä, mutta mä en käyttänyt sitä itse asiassa kertaakaan, että mä pesin käsin. Alright, sitten alokaskauden alussa jaetaan 5 kappaletta boksereita. Jaettaispa urheilurinsikoita, jaettaispa. Mut boksereita. Mut moni tykkäävät ottaa omat mukaan. Ja näitäkin voi ottaa vaikka 5 kappaleet ja pestä sit itse käsin. Sitten koska eletään digitaalisessa maailmassa, niin pakkaa mukaan laturi, jos haluat käyttää puhelinta iltavapailla ja laittaa läheisille vaikka viestiin. Sitten pidetään hygienistä huolta tietenkin, vaikka ollaan haastavassa ympäristössä ekat päivät, niin ota hammasharja, hammastahna ja shampoo ja kosmetiikka, mitä tarvitset. Ja jos sulla on tosi pitkä esimerkiksi ihonhoitorutiini ja käytät niin vaikka 5 eri tuotetta, niin koita suunnitella sun ihonhoitorutiini silleen, että vähentäisit 5 tuotteesta vaikka 2 tai 3 tuotteeseen, niin saat vähän enemmän kaappitilaa ja muutenkin siellä on minuutit aika lyhyitä, sanotaan niin ehkä pääset niinku nopeammin, jos sulla on vain niinku 2 tuotetta, mitä laittaa kasvoille. Sitten mä painotan nyt tähän. Tää on niinku erityisen tärkeä, koska mä unohdin pakkaa tän mukaan. Ja oh my god, mä luulin, että mä en selviä ekasta 2 viikosta. Mutta kuulokkeet. Siis langalliset, langattomat, ihan sama millaiset, mut kuulokkeet. Ainakin mä rakastan kuunnella musiikkia ja se tuo mulle niinku hyvää fiilistä, se auttaa mua rentoutumaan. Ja muutenkin jos haluaa vaikka jutella puhelimessa tai ihan vaan niinku, käyttää niitä niinku korvatulppina kaikesta metelistä iltavapailla esimerkiksi, niin kannattaa ottaa kuulokkeet. Toisaalta, jos sä et pakkaa niitä mukaan, niin sä tuut sun ensimmäisen kiinniolon jälkeen arvostamaan musiikkia niin paljon enemmän. Ainakin mulla kävi silleen, että kun mä kuuntelin musiikkia, tai heti kun mä pääsin autoon mun ekan, tai silloin kun alkoi eka loma, ja mä laitoin radion päälle tai musiikkia päälle, niin wow, se kuulosti hyvältä. Se oli ihan parasta. Mut sen jälkeen mä varmistin ainakin 8 kertaa, että mulla oli kuulokkeet mukana. Niin varmistan nyt säkin, että sulla on ne mukana. Et mieluummin niin päin, että sulla on ne mukana, kuin että sulla ei ole niitä mukana. Okay. Sitten mennään eteenpäin. Nyt vähän tämmösiä vitamiineja tai ravintolisia, mitä kannattaa pakkaa, niin on magnesium ja sinkki C-vitamiini tabletteja. Tää on Otso, by the way. Mutta magnesiumi on superhyvä, jos vaikka koet, että sun tulee herkästi esimerkiksi lihaskramppeja tai muutenkin. Tai siis suosittelen yleisesti ottaa niitä jostain syystä esimerkiksi padelissa, jos mä en ole pelannut padelia pitkään aikaan, niin mun pohkeet kramppaa siis ihan superpahasti. Mä luulen, että se johtuu ehkä siitä kovasta alustasta, mutta anyway, intissä se fyysinen tekeminen ja treenaaminen ja kaikki mitä siellä tehdään fyysisesti, se on niin erilaista liikuntaa ja liikkumista, mihin sä oot varmasti
mihin sä oot normaalisti tottunut. Se fyysinen rasitus on niin erilaista, niin suosittelen ottaa magnesiumia, se auttaa sun lihaksia palautumaan ja sit jaksat paremmin niin kuin seuraavana päivinä, koska välillä se nukkuminen ei vaan riitä siihen palautumiseen. Ja itse asiassa mä voin näyttää, mitä magnesiumia mä otin, koska mulla on sitä täällä. Joo, okei. Niin mä otin tämmösen purkin. Saat ihan, oisko ruohonjuuresta, ja mä luulen, että ehkä myös ihan ruokakaupasta saatat saada. Mun mielestä tätä myydään tyyliin myös K-Marketissa, Prismoissa, siis you name it. Jopa ehkä Lidlissä, en tiedä. Mä oon joskus nähnyt puhdistamon tuotteita Lidlissä. Niin tämmönen kuin tripla magnesium. Ja tässä ainakin lukee lihakset, hermosto ja energia-aineen vaihdunta. Niin seriously, tää on pelastus. Tää ainakin pelasti mut. Mulla ei tyyli ollut tätä mukana silloin ihan ensimmäisen kiinniolon aikana. Mut sitten joku mun tuvas oli silleen, että kannattaa ostaa näitä. Ja mä tyyliin sain joltain mun tuvasta niinku sen ekan kiinniolon aikana, silloin kun mulla ei vielä näitä ollut. Ja se auttoi tosi paljon. Tosi paljon. Ainakin mun reidet oli semmoset, jotka helposti niinku meinas kramppaa tai revähtää siitä niinku rasituksesta, kun siellä kannetaan aika painavia kamoja. Ja sitten niinku kun mun alokaskausi oli silloin talvella, niin me hiihdettiin niinku superpainavien kamojen kanssa, niin se oli kyllä hyvä tää magnesiumi, niin mä otin sitä mukaan sit seuraavaan kiinnioloon ja sain tehtyä paljon paremmin fyysisiä suorituksia. Ja sitten Otsolta, mun hyvältä yliopistokaverilta, suositus on tää tripla, tai siis sinkki C-vitamiinitabletit. Mun nyt sattuu olla täällä kotona tämmönen, että se auttaa ylläpitämään vastustuskykyä, ja tää on tärkeää myös silloin alkaskaudella ja ihan niinku intin aikana ylipäätänsä, koska sä oot tuvassa, siellä on paljon ihmisiä, siellä kiertää pöpöt aika kivasti. Elikkäs nää kaksi, ota vaikka screenshottaa jotain, niin näillä pärjät. Ruohonjuuresta ainakin takuu varmasti saa näitä. Okei, moving on. Niin sitten snackseja. Snackseja voi ottaa ja mä otin niitä mukaan. Niitä ei tarvii ottaa silleen niinku ihan sikana, että silleen sä tuut saamaan ruokaa siellä, okei? Mutta kannattaa ottaa, koska ainakin sen ekan ja tokan päivän aikana, niin se on aikamoista säätämistä ne ekat pari päivää, tai voi olla, niin, ja muutenkin se on, tiedätkö, erilaiset ruokailuajat, niin jos et ole vaikka tottunut, että syödään niin kuin tähän aikaan ja sitten tähän aikaan, niin siinä välissä sulla saattaa tulla nälkä, niin sit sä voit vähän auttaa ittees näillä snackseillä. Niin suosittelen ottaa tonnikalaa purkissa, pähkinöitä, patukoita, jotain niinku, ehkä jotain muuta kuin pelkkää suklaapatukoita. Niin esimerkiksi näitä elovena-patukoita ja tämmösiä pähkinää, granolaa-patukoita, ne on hyviä. Ja sitten tehosporttejakin voi ottaa. Ja okei, mulla oli täälläkin suklaata. Niin joo, suklaapatukoita, mutta mä laitoin niinku patukoita ja sit suklaata. Eli nämä patukat, niin ne kuuluu olla jotain niinku vähän terveellisempiä, fiksumpia patukoita. Ja sitten suklaa erikseen, tietenkin. Mut joo, ja sitten täällä mä olin viime hetkessä lisännyt tämmösen kuin kirja, jos tykkäät lukea, ainakin ekan päivän aikana voi olla tosi paljon semmoista odottelemista, niin silloin voi ihan hyvin ottaa kirja käteen ja lukea. Tai sitten voi myös selailla puhelinta tai tutustua tupalaisiin ja muihin alokkaisiin. Joo. Siinä oli nyt pakkauslista. Piti vähän avata näitä juttuja, mutta mä luulen, että ne on aika itsestäänselvyys. Niinku, suurin osa näistä jutuista on niinku itsestäänselvyys, että miksi ne kannattaa ottaa mukaan. Ja sitten ihan viimeiseksi
mun vinkki siitä, että mitä sun kannattaa pukea mukaan ekalle päivälle, niin pue mahdollisimmat mukavat urheilulliset vaatteet. Mieluiten ei ehkä farkkuja tai mitään semmosia hirveän kireitä. Et urheiluvaatteet on tosi hyvät ja urheilukengät. Ekana päivänä tuutte saamaan semmoset isot sipulisäkit ja kantaa painavia, tai ne on tosi painavia sit kun ne täyttyy kaikilla varusteilla, niin kuin ihan sitä juttua ajatellen, niin kannattaa olla mukavat hyvät kengät ja urheilulliset vaatteet, niin on helpompi kantaa ja semmoista. Ja sitten ne urheiluvaatteet, niin niitä voisit myös hyödyntää silloin, kun saatte luvan käyttää omia urheiluvaatteita iltavapailla tai jossain urheiluaktiviteeteissa, niin sitten ne on sit valmiiksi sitä varten. Sitten kun pääsette ekalle lomalle, niin ne siviilivaatteet otetaan kotiin, koska niitä ei enää tarvita. Mutta sitten toisaalta, jos sä oot ottanut silloin ekana päivänä päälle urheiluvaatteet, niin sit sä voit käytännössä jättää ne sinne inttiin ja käyttää niitä sitten jossain vaiheessa, kun voi käyttää omia urheiluvaatteita ja urheilukenkiä. Mut joo, niin tämmönen lista. Mä todella toivon, että tästä oli jotain hyötyä. Ja kannattaa katsoa Alokas-kirje ja muita videoita tai muutenkin googlaa, mitä muut ihmiset on pakanneet. Tää oli nyt vaan mun lista ja mitä mä otin mukaan. Ja joo, oikein paljon tsemppiä. Ja ensi videossa mä ehkä hyppään aivan eri aiheeseen. Että ehkä mä alan kertoa vähän näistä mun yliopisto-opinnoista, jos semmoset jutut kiinnostaa. Niin kannattaa sitten tulla takas katsoa. Bye!